vaan tehnyt, aloittanut jo nuorena poikana, 12-vuotiaana, ja nykyään hän on kumminkin kypsässä 56 vuoden iässä, eli muutamankin sarjan ehtinyt matkan varrella tekemään. Te olette voineet nähdä häntä Mobilesuit Gundamissa ja sekä tällä hetkellä meneillään olevassa Gundam Double-O:ssa sekä Sailor Moonissa, Saint Seijassa, Dragon Ballissa ja lukuisissa muissa tarinoissa. Hän on sen lisäksi tehnyt myös pelejä ja elokuvia näihin sarjoihin liittyen, joten hyvin laaja-alainen lahjakas taitava ääninäyttelijä kyseessä. Ja nyt me pääsemme haastattelemaan häntä aivan itse. Te pääsette myös esittämään kysymyksiä halutessanne. Ja toivoisimme, että ne, joilla on jotain kysymyksiä mielessään, voisivat tulla istumaan tänne eturivien paikkeille, helpottaa sitä kysymyksen kuulemista ja esittämistä. Saamme sujumaan tämän mahdollisimman jouhevasti. Ja tervetuloa, Tore Furi! Terve moi! Olen Tore Furu ja hauska tavata! Hyvä. Nyt ollaan saatu itse vieraskin lavalle. Se ei muuta sitten, kun lähdetään haastattelemaan. Ja ennen kuin haastatellaan yksityiskohtaisista asioista, yksittäisistä sarjoista, niin puhutaan vähän siitä, että millaista on tehdä työtä ääninäyttelijänä Japanissa. Eli kysyisinkin, miten päädyitte tähän ammattiin?僕は5歳の時からテレビドラマとか映画とかに顔を出して出ていました。 Olen jo 5 vuotiaasta asti näkynyt televisiodraamoissa ja elokuvissa. 10歳ぐらいの時にアメリカのテレビドラマの声の吹き替えをやりました。 10-vuotiaana olin mukana yhdysvaltalaisen TV-ohjelman dubbauksessa. そして 13歳の時に初めてアニメーションに出て主人公の声をやりました。 13-vuotiaana olin ensimmäistä kertaa animaatiossa mukana ja esitin jännäyttäni päähenkilöä. その後 15歳の時に2回目のアニメーションで巨人の星という作品の主人公をやりました。 15-vuotiaana tuli seuraava Kyojin-no-hoshi-niminen animaatio, baseball-animaatio. その作品が日本で大ヒットをしました。 Se oli erittäin suuri menestys Japanissa. 大学自体は全くそういう仕事をやっていませんでしたけど、卒業する時になって、 やっぱり声優の仕事をやりたいと思ってプロになりました。 yliopistoaikoina näytyen jäi toistaiseksi kokonaan, mutta sitten valmistuttua ajattelin, että hän kuitenkin se hänen ammattinsa ryhtyi ammattilaiseksi. Kiitos. Kertokaa vähän lisää siitä, että miten tällainen tilaisuus oikeastaan tarjoutui teille. Sanoitte aloittaneenne hyvin varhain. Kuka tai mikä tarjosi teille tämän tilaisuuden?実は僕の母がお豆腐屋さんなんですけど、両親は。
母が自分が若い頃、芸能界に入りたかった、だからその母の夢を僕に託したんです。パネパンさんは豆腐カオピアいた äiti olisi nuorena kovasti halunnut viihde alalle ja jätti niin kuin siirsi unelmansa seuraavalle sukupolvelle. Yritän kuunnella kukaan. Sitten voisin kysyä myös jatkokysymyksen, että mikä ääninäyttelyssä viehättä niin paljon, että yliopiston jälkeen kuitenkin vielä halusi tehdä siitä ihan pysyvän ammatin?中学高校の頃は声優の仕事もやってましたけど、同級生でバンドを組んで音楽もやってました。ユラスティ・ロキオは1個になってきないときアンナテレホンミアモンタアレラオリムースカバレレカサバンディ、だから、ロックミュージシャンにもなりたいと思ってました。ハウスミュースロックミュージック学生でも、巨人の虫が大ヒットして、そのアニメーションの声優の仕事がすごく面白かったんです。だ巨人の虫サリアオリトレラスーリメネスティスニーセセトイサバセンカナエタオキントレラハウスカムカバーでアンナテリアトゥ、だから、声優のプロになる決心をしました。ja se sitten vahvisti päätöksen ryhtyä ammattilaiseksi. Kertokaa vähän tarkemmin tästä musiikista. Mitä musiikki teille merkitsi silloin? Sanoitte harkinneena myös muusikon uraa, mutta päädyitte tosiaan ääninäyttelyalalle. Millaista oli tämä päätöksenteko, eli oikeastaan mikä on suhteiden musiikkiin ollut tuona aikana? Ja oliko muitakin toiveammatteja? Hyysain no ongakkojen taisena kimotsio. En saki hodo musiikin narukaa, seijonin narukaa kannata tokkimasta, kedo sono koro kontoni トクミさんでしたが、どのような音楽は、一番最初僕が好きだったのは、自分がやっぱりギタリストだったので、ジミー・ヘンドリックスが好きでした。ギタリスト以前にジミー・ヘンドリックスはラヘラシュだった。僕も彼も左利きなのでギターの持ち方が一緒だったからなんです。モレマトワセンカディスヤニーでクリビタギターラオレ様。難しかったですか、ロックミュージシャンより声優を選ぶこと。でも日本ではロックミュージシャンはなかなか食べていけないので申し込んだ君ei ole hirvittävän hyvät mahdollisuudet Japanissa elättää itseään申し込んだ声優もなかなか今でも食べていけないんですけど、さまよっととしてぬきなになってるようなものはでも巨人の星が大ヒットしたっていう実績キャリアがあったからなんとかなるかなと思いました。uskoi, että tämä kuitenkin jotenkin onnistuu, koska oli tämä baseball-sarjan suuren menestystaustalla, oli jo näyttöä.